Olipa kerran tulikehän kuningaskunta. Kuningaskuntaa hallitsi kuningas, joka oli oikeudenmukaisuudestaan tunnettu, kansan rakastama johtaja. Valtava kuningaskunta oli elänyt rauhassa jo vuosikymmeniä, kunnes levottomuus alkoi vallita katuja. Kuilla liikkui puheita katoavista ihmisistä, synkistä nurkista kuului kuiskauksia. Loppu on tulossa! Se tulee taivaalta ja se on nopea ja tulinen kuuma tappio! Kansan levottomuus kasvoi entisestään ja kansalaiset alkoivat totisesti pelätä taivaalta tulevaa uhkaa. Niinpä kansa keräsi edustajansa kuninkaan puheille ja nämä kertoivat hänelle kuinka ihmisiä on kadonnut jo kymmenittäin ja kuinka suuren varjon on nähty aavemaisesti liikkuvan läpi kaupungin. Kuningas huolestui tilanteesta. Hän ei halunnut nähdä valtakuntansa romahtavan ja häntä pelotti, sillä hän tiesi olevansa jo liian vanha aloittamaan sotaa tuntematonta vastaan. Täten hän järjesti sotilaspartioita, jotka tutkivat taivaita läpi yön ja päivän. Partiot pian huomasivat, että taivaalla lensi suuren suuri lohikäärme. He eivät ensin uskoneet silmiään, mutta pian yksi heistä totesi: "Legendat ovat sittenkin totta." Toinen sotilas kysyi ihmeissään: "Mitkä ihmeen legendat?" Sitten heidän takaa kuului askeleita. Pimeästä astui esiin ritari kevyissä harjoitusvaatteissaan ja kertoi miehille sodasta, joka tapahtui kauan sitten, eikä sen koommin tulikehän kuningaskunnassa olla nähty yhtäkään lohikäärmettä. Lohikäärmestä tuli myytti, eikä niiden olemassaoloon enää ole uskottu vuosiin, ei ennen tätä. Sotilaat lähtivät juoksemaan kuninkaan luokse ja kertoivat tälle, mitä näkivät taivaalla ja mitä kuulivat ritarilta. Kuningas oli kuullut legendat vanhemmiltaan ja muisti heidän kertoneen muinaisesta kilvestä, millä pystyi torjumaan lohikäärmeen liekit. Hän oli aikaisemmin pitänyt sinä jonain vitsinä, mutta ei ollut hankkiutunut kilvestä eroon, sillä sen vanhasta iästä huolimatta se oli aivan naarmuton ja se kiisi niin kuin kulta-auringossa. Kilpi haettiin kuninkaan linnan valtaistuin huoneeseen, johon valtakunnan parhaat ritarit olivat kokoontuneet. He kerskuilivat voimillaan ja taidoillaan, mutta kun kuningas kysyi joukolta, miten kukistaa lohikäärme, lukuun ottamatta yhtä, kaikki ritarit perääntyivät. Jäljelle jäänyt ritari kevyissä vaatteissaan kertoi kuninkaalle, miten lohikäärme tapetaan. Kuningas sen jälkeen nousi tuolistaan ja ilmoitti, että lohikäärmeen vastustaja on löydetty. Kuningas ja ritari juttelivat suunnitelmasta aamuun asti, kunnes kaikki oli päätetty. Ritari nimeltään Aleksanteri Tähkänen lähtisi seuraavan aamun koitossa ratsastamaan kohti kuoleman kallioita, jossa lohikäärmeen uskottiin asuvan. Hän ratsasti 3 päivää ja 3 yötä, kunnes hevonen ei enää mahtunut kulkemaan kapeita reittejä pitkin. Hän jatkoi jalan nukuttuaan yön hevosen vieressä. Ritarilla oli yllään koko kuningaskunnan paras haarniska. Haarniska oli taottu kovasta metallista ja se oltiin koristeltu kullalla ja hopealla. Haarniska kuitenkin myös painoi hyvin paljon. Ritari oli kävellyt jo tunteja suuren vuoren jyrkillä reunoilla. Hän oli uuvuksissa ja mietti haarniskan pois ottamista ja sanoi itselleen: "Miten voin päihittää lohikäärmeen ilman haarniskaa?" Samassa hän liukastui. Hän ehti juuri ja juuri tarttua kiinni kiven lohkareesta. Hän roikkui kallion reunalla ja kirosi haarniskaa: "Tämä painaa liikaa! En jaksa pitää kiinni!" Ritarin kädet alkoi lipsua, kunnes hänen otteensa irtosi kokonaan. Aleksanteri putosi kohti varmaa kuolemaa, mutta yhtäkkiä hän tömähti johonkin. Aleksanteri oli järkyttynyt ja hän pohti, miten ihmeessä hän selviytyi. Hän katsoi ympärilleen ja huomasi verkon. "Kuka ihme tänne on rakentanut verkon?" kysyi hän itseltään. Pohtien tätä hän kiipesi takaisin reitilleen ja ylös päästyään alkoi kiroten riisua haarniskaa. Hän laittoi vain kypärän päähänsä, otti miekan sekä kilven maasta ja jatkoi matkaansa. Aleksanteri mietti, kuinka hän voisi parhaiten päihittää lohikäärmeen ilman haarniskaa, kunnes huomasi olleensa janoinen. Hän laski kilven maahan juodakseen pullastaan vettä, mutta huomasi, ettei pullo ollutkaan hänen vyöllään. Hän muisti, kuinka pullo oli pudonnut verkon läpi hänen tömähtäessään siihen. Huokaisi ritari ja nosti kilpensä maasta ja jatkoi matkaansa janoisena. Hänen suunsa oli kuiva, jalkoihin sattui, eikä hänellä ollut aavistustakaan siitä, missä lohikäärme oli. Aleksanterin miekka putosi hänen kädestään. Hän katsoi maassa olevaa miekkaa, mutta ei kyennyt enää nostamaan sitä. "Minut on lyöty," päästi hän suustaan nostaen katseensa, vain huomatakseen kaiverruksen kalliossa. Kaiverruksessa luki: "Vesi janoiselle löytyy kalliosta." Hän ihmetteli kaiverrusta, mutta sana vesi sai hänet jatkamaan kulkua.
Niinpä hän jatkoi löntystämistä huomatakseen luolan sisäänkäynnin kalliossa. Hän pohti mahdollisuutta, että se olisi ansa, mutta jano oli liian suuri. Niinpä ritari astui sisään pitäen kilpeän suojanaan, mutta kilpi tippui maahan hänen kuullessaan vedenvirtauksen ääntä. Hän riisui kypäränsä ja lähti juoksemaan kohti synkkää luolaa. Veden ääni voimistui ja luola muuttui valoisammaksi. Hän näki kirkkaan veden valuvan kallion halkeamasta tähän pieneen altaaseen, mihin aurinko paistoi vuoressa olevasta reiästä. Vesi loisti kauniisti heijastuksiaan luolan seinämille. Ritari lähes hyppäsi veden luokse ja upotti päänsä altaaseen, mihin vesi oli valunut. Hän joi raikkaan viileää vettä mahansa täydeltä, kunnes nosti päänsä ja katsoi ympärilleen. Alue oli selvästi ihmisen tekemä. Sinne oltiin jopa jätetty pusseja, joihin vettä pystyi ottamaan mukaan. Aleksanteri oli ihmeissään, mutta otti pussin, täytti sen vedellä ja poistui luolasta hakemaan miekkaansa. Miekan löydettyään hän taas jatkoi matkaansa miettien, kuka oli kaivertanut kallion sen kyltin sekä tehnyt juomapaikalle vedelle altaan ja jättänyt pusseja siitä otettavaksi. Nyt hänellä oli enää nälkä. Hän söi palan leipää, minkä otti povitaskustaan, ja ihaili maisemia vuoren reunalta. Aurinko oli laskemaisillaan, taivas oli punertavan oranssi. Myös merenpinta heijasti taivaan väreä kauniisti. Aleksanteri tajusi yhtäkkiä olemansa kuoleman väsynyt. Hän asettui makuulleen kovalle kalliolle, mutta epämukavasta asennosta huolimatta hän nukahti nopeasti sikeään uneen. Hänen herätessä oli jo keskipäivä. Aurinko porotti kuumuuttaan kalliota vasten. Ritari hikoili, mutta jatkoi matkaansa, kunnes kuuli jonkun oudon äänen. Hän seisahtui paikalleen kuuntelemaan lisää ja katseli ympärilleen. Valtava lohikäärme liiti hänen ylitseen lujalla vauhdilla. Aleksanteri painautui seinää vasten ja katseli lohikäärmettä yllättyneenä sen suuresta koosta. Hän katsoi tarkemmin huomatakseen jonkinlaisen häkin lohikäärmen jaloissa. Sen sisällä oli ihminen. Ritari lähti juoksemaan suuntaan, mihin lohikäärme lensi, ja näki sen laskeutuvan kallion kielekkeelle. Häntä pelotti, mutta hän jatkoi juoksuaan. Hän juoksi yli riippusillan, miettien, että mitä ihmettä varten siellä oli riippusilta, mutta ajatus katkesi, kun edessä oli ovi. Ritari pysähtyi ihmettelemään puusta tehtyä ovea kalliossa. Rinnettä pitkin ei enää päässyt kävelemään, joten Aleksanteri tarrasi oven kiinni ja avasi sen. Oven edessä lattialla oli kenkiä. Hän nosti katseensa ja käveli peremmälle. Ritari asetti kilpensä suojakseen ja lähestyi ääniä, joita kuului kauempaa. Lähempänä hän kuuli, että ääni oli ihmisten puhetta. Ritari ihmeissään lähestyi kulmaa, jonka takaa äänet kuuluivat. Hänen päästyään kallion kulmalle hän näki, kuinka lohikäärme avasi häkin ovea, jonka sisällä oli tummahiuksinen nainen. Ritari nosti miakkansa ja oli valmiina hyökkäämään. Hän lähestyi lohikäärmettä, kunnes huomasi ihmisten tuijottavan häntä halveksuvasti. Aleksanteri jatkoi lohikäärmeen luokse etenemistä rauhallisemmin, kunnes huomasi, että tummahiuksinen nainen olikin hänen oma vaimonsa. Ritari oli ihmeissään, kun hänen vaimonsa nimeltä Tuuli vain hymyili tyytyväisenä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu, kysyi Aleksanteri huutain vihaisena. Tuuli lähestyi miestään ja kertoi Aleksanterille, miksi hän ja muut ihmiset olivat siellä. Ritari hiljalleen laski miekkansa ja kilpensä, kun hänen vaimonsa kertoi hänelle, kuinka lohikäärme ei ollut siepannut tulikehän kuningaskunnan asukkaita, vaan hän oli palkannut heidät tekemään kotinsa turvalliseksi ihmisille. He olivat muun muassa rakentaneet verkon jyrkänteen reunalle lohikäärmeen avulla. Lohikäärme sitten kertoi ihmisten tehneen kaiverrukset ja altaan vesipaikalle, jotta vierailla olisi paikka, josta juoda matkan varrella. Lohikäärme oli tuonut ritarin vaimon, koska hän tiesi, ettei ritari uskoisi häntä. Vain ritarin vaimo voisi vakuuttaa ritarille, että lohikäärme ei halunnut pahaa kellekään. Tuuli myös kertoi Aleksanterille, miten sota ihmisten ja lohikäärmeen välillä oikeasti päättyi. Lohikäärmeet vain puolusti aluettaan, kun he huomasivat, ettei ihmisillä ollut aikomuksia lopettaa hyökkäyksiään. Lohikäärmeet yrittivät sopia yhteisestä maasta, mutta ihmiset suuttuivat ja hyökkäsivät jälleen. Lohikäärmeet kyllästyivät ihmisten aggressiivisuuteen ja muuttivat kaukaisempaan maahan merien toiselle puolelle. Ja nyt tuhansien vuosien jälkeen lohikäärmeet haluaisivat palata kotiinsa ja asua ihmisten kanssa rauhassa. Niinpä he lähettivät tämän lohikäärmeen tutkimaan ihmisiä ja tekemään tuttavuutta. Lohikäärme kertoi ritarille, että hänen hevosestaan on pidetty hyvää huolta ja että hän saisi lohikäärmeltä kyydin hevoselle, jotta Aleksanteri voisi palata kuningaskuntaan ja kertoa kuninkaalle kaiken, mitä oli kuullut. Näin tapahtui. Ritari matkusti vaimonsa Tuuli Tähkäsen kanssa takaisin kuninkaan luokse ja kertoi tälle kaiken. Kansa sekä kuningaskunta oli kiitollisia siitä, että heidän asukkaat olivat sittenkin kunnossa ja että lohikäärmeet haluavat rauhaa.
Niinpä lohikäärmit ja ihmiset tuhansien vuosien tauon jälkeen taas jakoivat saman mantereen, mutta tällä kertaa he yhdessä loivat uuden ja paremman tulevaisuuden. Loppu.